Pientalon öljylämmityslaitteiden remonttia kannattaa harkita viimeistään silloin, kun kattilalla alkaa olla ikää 20 vuotta. Paras alku onnistuneelle remontille on asiantuntijalla teetetty kuntoarvio. Osa laitteista saattaa olla käyttökuntoisia vielä vuosia, osa taas voi olla välittömän vaihdon tarpeessa. Tämä kohde sijaitsee pientaloalueella, johon energiayhtiö oli rakentamassa kaukolämpöverkostoa. Vaihtoehtoja vertailtaessa uudeksi lämmitysmuodoksi valittiinkin kaukolämpö. Kaukolämpö onkin maamme yleisin lämmitysmuoto. Suomessa kaukolämpöä on ollut 1950-luvun alusta lähtien. Se on luonnollinen ja varma taajamien lämmitystapa. Lähes 95% asuinkerrostaloista sekä valtaosa julkisista ja liikerakennuksista ovat kaukolämmitettyjä. Omakotitaloista kaukolämmitettyjä on runsas 6% lämmitysenergiasta. Kaukolämpöä on enenevissä määrin tarjolla myös tiiviisti rakennetuilla pientaloalueilla. Mietittäessä lämmitysjärjestelmän uusimista, kaukolämmön saatavuus kannattaa varmistaa paikalliselta kaukolämmön myyjältä. Kaukolämmitystä on lähes kaikissa kaupungeissa ja taajamissa. Noin 2,6 miljoonaa suomalaista asuu kaukolämpötaloissa. Kaukolämmityksen osuus lämmitysmarkkinoista on lähes 50%. Kaukolämmitys on sitä taloudellisempaa, mitä tiheämmin rakennettu alue on. Tässä tapauksessa pientalon lämmönjakohuoneessa tehtävät muutostyöt aloitetaan vanhan öljysäiliön purkamisella. Öljykattilaa ei vielä kannata purkaa, vaan kattilassa olevalla sähkövastuksella lämmitetään käyttövesi siihen asti, kunnes kaukolämpöjohdot saadaan rakennetuksi ja lämmönsiirin asetetuksi öljykattilan tilalle. Kaukolämpöjohtoja varten talon sokkeliin tehdään timanttisahalla putkia varten 2 reikää, toinen menovedelle ja toinen paluuvedelle. Talon tulevassa menojohdossa kiertävä kaukolämpövesi luovuttaa lämpöä asiakkaalle lämmönsiirtimen välityksellä ja palaa jäähdytettynä paluujohdossa takaisin tuotantolaitokseen uudelleen lämmitettäväksi. Kaukolämpöjohdot asennetaan yleensä 0,5 metristä 1 metrin syvyyteen maahan, katujen, jalkakäytävien ja kevyen liikenteen väylien alle tai puistomaalle. Isot johdot joskus myös tunneleihin. Nykyisin rakennettavat kaukolämpöjohdot ovat niin sanottuja kiinni vahdotettuja johtoja, joissa teräksisen virtausputken ja muovisen suojaputken välissä oleva uretaanieritys kiinnittää rakenteen yhdeksi tehdasvalmisteiseksi kokonaisuudeksi. Johdot on lämpöeristetty tehokkaasti. Johtojen siirtämästä energiasta kuluu jakeluverkon lämpöhäviöihin keskimäärin alle 10%. Suomessa on käytössä Energiateollisuus ry:n ja Muoviteollisuus ry:n yhdessä organisoima ja ylläpitämä kaukolämpöjohtojen laadunvarmistusjärjestelmä, joka on toiminut vuodesta 1984 alkaen. Tällä järjestelmällä varmistetaan kaukolämmön toimituksen mahdollisimman korkea toimitusvarmuus. Kaukolämpöä saadaan lämpöä ja sähköä tuottavista lämmitysvoimalaitoksista tai lämpökeskuksista. Lämpö siirretään asiakkaille kaukolämpöverkossa kiertävän kuuman veden avulla. Kaukolämpöveden lämpötila vaihtelee sään mukaan 65 ja 115 asteen välillä. Alimmillaan se on kesällä, jolloin lämpöä tarvitaan vain käyttöveden lämmittämiseen. Asiakkailta tuotantolaitoksiin palaavan veden lämpötila vaihtelee 25 ja 50 asteen välillä. Kaukolämpöä myyvä energiayritys rakentaa kaukolämpöputket asiakkaan lämmönjakohuoneeseen saakka sekä asentaa lämpöenergian mittauslaitteen. Tästä eteenpäin tulevat laitteet ja asennukset hankkii talon omistaja lämpöurakointiliikkeestä. Kaukolämpöyritykset neuvovat asiakkaitaan laitteiden mitoituksissa ja asennuksissa sekä usein myös varmistavat laitteiden oikean toiminnan tarkastuksilla. Ennen uusien laitteiden asennusta irrotetaan vanha öljykattila ja puretaan vanha laitteisto niiltä osin, kun on tarpeellista. Asiakkaat ottavat kaukolämmön vastaan lämmönjakokeskuksessa,
johon kuuluvat lämmityksen ja käyttöveden lämmönsiirtimet sekä mahdollinen ilmanvaihtosiirrin, säätölaitteet, pumput, paisunta- ja varolaitteet, lämpö- ja painemittarit sekä sulkuventtiilit. Lattialämmitystä varten voidaan tarvittaessa asentaa oma lämmönsiirtimensä varusteineen, jolloin esimerkiksi pesuhuoneiden ja muiden kivipintaisten lattioiden mukavuuslämmitys voidaan hoitaa myös kesäaikaan. Lämmönjakokeskukset ovat tehdasvalmisteisia kokonaisuuksia. Kaukolämpövesi lämmittää lämmönsiirtimissä virtaavan lämmitysverkon veden ja lämpimän käyttöveden. Lämmönsiirtimet erottavat kaukolämpöverkon veden ja talon lämmitys- ja käyttövesijärjestelmän veden toisistaan niin, että ne eivät sekoitu keskenään. Lämmönsiirtimet ovat kestäviä ja niiden huollon ja kunnossapidon tarve on vähäinen. Lämmönjakohuoneessa olevat säätölaitteet ohjaavat patteri- ja lattialämmitysverkon veden lämpötilaa ulkolämpötilan mukaan. Kun säätöjärjestelmä on oikein viritetty ja kunnossa, pysyy lämmitysverkkoon lähtevän veden lämpötila automaattisesti oikeana kaikkina vuoden aikoina. Lämmin käyttövesi on tasalämpöistä ja sitä on aina riittävästi. Kaukolämmitys on varmaa ja joustavaa. Lämpö tuotetaan kokonaistaloudellisesti ja ympäristövaikutukset huomioon ottaen. Kaukolämpö tuotetaan paikkakuntakohtaisesti vaihtoehtoisilla polttoaineilla, kuten maakaasulla, hiilellä, turpeella ja puulla. Kaukolämmityksessä voidaan hyödyntää myös teollisuustuotannosta jäävää ylijäämälämpöä. Lämmitysjärjestelmän muutostyön vuoksi rakennus oli ilman lämpöä ja lämmintä käyttövettä vain muutaman tunnin ajan, joten työt voidaan tehdä jopa talvipakkasilla. Tällä alueella kaukolämpöjohtojen rakennustyöt aloitettiin kesäkuun lopulla juhannuksen jälkeen. Elokuun alussa tiet ja nurmikot olivat jo entisellään.